Ai itku. No mennään kuitenkin etsimään. Ihan sama. Onko se nyt ihan varma, että se meni rikki? Luultavasti joo. Onpas siinä iso autiota. Mennään katsomaan. Onko se turvallista? Ihan sama. Jotenkin kun tuolta vai? Onko tämä nyt varmasti turvallista? Eiköhän. Tämähän on ihan hirvittävää. Viikon varilla on Arvo. Hiiala Kekkonen. Kukas sinä olet? Mä oon Sakari Erkki Pertti ja mä tulin etsiä kauan sitten täältä sellaista aarretta ja tiesittekö, että keitetyt potut maistuvat piisamilta ja tässä on teille kartta. Anna se meille noin vaan jonkun kartan. Mennään etsimään tää. Mikäs Mut ei siinä? meillä ole kompassia eikä lapio oo. Ihan sama. Sinne me menemme. Täällä on ne. Näetkö vaan? Joo. Ainakin etenet jo monta tuntia. Me pyöritään ympyrää. Miksi mä en tiedä? Täällä sen pitäisi olla. Löytyy! Täällä voi korjata lossin. Niin voidaankin. Hei! Anna se Älä jätä meitä tänne! ei saa jättää! Heitä se veneitä! Niin muuten onkin. Soitetaan näillä takaisin. Nyt meno. Voi oltiinko me viisaita? Me ei nähty näitä veneitä alussa. No koska me oltiin